se on tosi kiva, ainakin kuvien perusteella. Mm. Kuka sitä vuokraa? Yks Sonja. Siis vaikuttaa ihan loistavalta kämppikseltä. Karhun Tomi, leffaohjaaja. Siis tää on se mun kaveri, joka vois muuttaa meidän kanssa. Siis tää on Kaurismäki vai? Sanoa ensin moi Reinolle, ne kämppikselle. Kenelle? Tuominen! Tää ei oo totta. Mä oon lakkauttamassa ilmastaidon tunteja yhtään mihinkään. Mä oon vaan tarkistamassa kurssin sis... Kenen nää on? Siis oikeesti kiva tulla aamun keittiöön, kun täällä on valmiiksi tämmöinen suosia. Jätät mulle sit vähän. Täällä sanotaan, että onnellisuuden keskeisiä elementtejä ovat itsensä toteuttaminen ja muiden auttaminen. Sieltä tää ei ainakaan vastaa mun käsitystä itteni toteuttamisesta mitenkään. Huomenta. Ai kiva, sä lähditkin niitä. Onko sinä sun? No on tässä vähän Tominkin ja Sonja, ainakin toi. Eikö tätä tän enempää jäänyt? No ei ihme, että meiltä meni jalat alta. Miten niin? Ei mitenkään. Syöt sä nyt kaiken? Mikä siinä? Voiks tulla? Joo, totta kai. Oh, sori. Mä oon voinut tietää. No sehän oot nähnyt jo kaiken. Siihen se mun asia vähän liittyykin, kun voitaisko me pitää se ihan vaan meidän kahden värisenä? Mikä se? No se... niin siis se. No, joo, totta kai. Mut siis, miksi? Miks meidän kännisekoilu kiinnostaisi yhtään ketään? No eikö, ettei tulisi mitään ylimääräisiä jännitteitä. Tos me äskenkin vähän jotenkin kireä tunnelma. Niin, ehkä sä oot oikeassa. Joo, meidän pitää parantaa meidän kämppishenkeä. Kuuntele, mitä mun tenttikirjassa sanotaan. Onnellisuuteen ovat yhteydessä tilannetekijät, kuten ihmissuhteet ja mielekäs tekeminen, sekä persoonallisuuteen liittyvät tekijät, kuten ulospäin suuntautuneisuus ja toisten auttaminen. Okei. Okay. Mistä sä puhut? No siis, että jotta meistä tulisi onnellisia, niin meistä pitää tulla ensin ryhmä. Selvä. Se on oikeasti tosi hyvä tyyppi. Kiva ja reilu. Joo, joo. Se on vaan jotenkin... Energinen, joo. Rasittavaa vai mitä? Hei, voit sä auttaa? Hei, mulla on tää kahvi tässä ja mä voin kyllä auttaa. Ai, kiva. Mitä sä teet? Mittaan verhoja. Okei, mitä mä teen? No, jos sä mittaat, niin mä kirjaan ylös. Okei. Okay. Niin, eka mittaat sieltä tähän. Hei, nyt mä tiedän, mitä me tehdään! Ihmisen kehä muodostuu konkreettisista teoista. Yhteistyössä toisten kanssa ihmisille tulee semmoinen tunne, että sillä on paikka tässä makrokosmoksessa. Ja siihen tunteeseen me just tähdätään. Niin just. Tajusit sä? Pitääkö tässä laittaa housut jalkaan? Siis miten? Miten se nyt yleensä tehdään lahja kerrallaan tai... Miten me tähdätään tohon, mitä toi nyt sanoo? Yhteistyöllä. Kun me tehdään yhteistyötä, niin me ryhmäydytään ja meille tulee semmoinen tunne, että me kohdataan toisemme ihan uudella levelillä. Ei vähän konkreettisemmin, please. Mä oon kauppatieteilijä. No me tehdään tästä kämpästä yhdessä kodikkaampi.
Nyt sä puhut asiaa. Ja oikealle naiselle. Mä tässä tein vähän suunnitelmaa jo, että mitä tänne tarvii. Vitsi, sä oot nopee. Mä otan ton verho vastuun, kun mä aloitinkin sen jo. Hei! Mitä jos ne sisustaa, keitä se kiinnostaa? Tomi, vähän ryhmähenkeä, please. Okei, mä oon mukana, mutta minkä värinen on ankamunan värinen tyyny? No, ankamunan värinen. Kyllä nyt kaikki sen tietää. Ankanmunan. Ai ei tiiä. Miten ne? No, meidän piti lisätä onnellisuutta meidän mikrokosmoksessa. Makro. Ihan sama. No tähän lisää, ainakin mun onnellisuutta. Kestääkö sulla vielä kauan? Ei, tää on ihan just parempi. Hei, nyt mun vuoro. Kattokaa mitä mä löysin. Kävin kaikki mun vakipaikat läpi ennen kuin tää löytyy. Onko tää kirpparilta? Ei, roskiksesta. Mä dyykkaan. Ota vähän onnellisuutta siitä. No niin, ootte sitten valmiina. Tän on parempi olla hyvä. Se on. Silmät kiinni. Voiks mä avata? No sinuna en avais. Saa avata. No? Ihan mahtava. Eiks oo? Se on aika hyvä tuntuma. Vaikka toi nyt onkin vähän tollanen. Näytäs vaan, oli vähän tylsää, niin kokeen. Hei, ootaks sulla säädöissä? Ei kuule tarvii, mä osaan käyttää tätä ihan itse, kiitos. Ei millään pahalla, mutta sulla oli äsken ihan liian iso vastus. Ei millään pahalla, mutta sä et nyt tiedä, kelle sä puhut. Mun on virtauksen voimavirran kultainen kanta-asiakaskortti. Olis antanut platinaa, mutta... Mut niillä ei oo sitä. Mä tiedän, mä oon käynyt seinäjällä samassa puljussa. Jännää. No, mut kuitenkin mä oon sua parempi. No et kyllä oo. Lyödäänkö vetoa? Okei. Okay. Kilometrin matka, vitosen vastus. Ja kummalla nopeampi aika. Mm. Yes. Mä aloitan. Ai sä? Sari Leka, Sari Vika. Äpäpäp! Älä. Mä hoidan. Mitä noi touhuu? Toi susta
Olkaa hiljaa. Tää ei oo sitä, mitä tää näyttää. Joo, ei todella.